Okei, tää on aika iso. Mulla on bird. Meillä on niin paljon kamaa täällä, voisiko tää loppuja? Okei, kyllä tää. Musta on tämmöstä. Kaiken remppastressin jälkeen tuntuu niin hyvältä päästä valitsemaan ruokapöytää kalusteduolta. Okei, mä tosi innoissani, koska tää on niin hieno. Jopa sen kokoaminen tuntui kevyeltä ja hauskalta. Iso. Mirokin pääsi heittää sen leppalan dad jokeen. Kun mä säädän kamera-asetuksia, mä huomaan, että se on vähän liian tumma, niin mä haluan Okei, ei. Tää on niin hieno, Miro. Miro, koppi. Oho. Me päädyttiin siis jatkettamaan Osakan ruokapöytään, joka tuli 2 paketissa kalusteduolta ihan paris päivässä. Näytä sille. Tosi selkeät kuvat kyllä. Oletko jotain työkaluja? Mulla on tässä. Oo! Tuli mukana. Kasausohjeet oli siis ihan naurettavan simppelit. Miro on jättiläinen, semmonen iso kilttijätti. Niin me pelättiin, että Miron jalat ei mahu, niin me mentiin testaa tätä. Ja onneksi avuttuna Ne ei mahdu. mahtuu. Tässä living proof, kun Miro tajusi, että sen jalat mahtuu ja pitääkin ottaa tää pöytä. Aha, kyllä se oikeesti tykkää siitä. Tila on ollut liian pieni. Mä oon asunut 14 neliössä 5000, niin se riittänee niitä ihanaa, kun nyt on 56,5 neliöä. Ja meillä on pöytä! Ja niin, vielä vika, ja sitten päästään syömään pöydällä. Siitä on hetki, kun mä oon omistanut pöydän, niin oli aika innoissani, kun tää oli kaiken lisäksi niin upea! Mitä niin hieno! Aika söpönää, kun toinen rakastaa tämmöstä villiä ihmistä. Siinä on keittiö ja pöytä ja rupee muotoutua, tulee kaunis koti. Nyt ruokaa. Ruoka. Päädyttiin myös samalla ostaa House Nordicin tyynyt ja peitot, koska ne on niin pehmeitä! Ehkä nähdään seuraavassa videossa.